Annika! Mihin sä voinut mennä? Annika! Annika! Mitä? Mä oon tässä. Missä sä oot ollut? Menin melkein sisään, mutta kun pysytte mut. Älä missään tapauksessa mene ikinä sisälle. Siellä on joku uusi ope. Uusi ope? Joo, mun mielestä siellä oli joku Riikka Kolvulahti. Kolvulahti. En ole koskaan kuullutkaan semmoista sanaa. Kyllä on. Kysy vaikka Miniltä. Okei. Mini! Missä se on? Siellä se on jossakin. Mini! Siinä sä oot. Vihdoin mä löysin sut. Mitä? Mä etsisin sua. Onko mä koulutusopea, minkä nimi on Riikka Kolvulahti? On. Miten niin? No kun mä haluan... Piti vaan varmistaa. Okei. Moi. Moi.